Sä oot puhunut tosi herkistäkin asioista niin kuin julkisesti. Niin, no se ehkä varmaan johtuu siitä, että kun mä oon siis itse käynyt aika pitkään terapiassa istumassa ja puhumassa ja sitten huomannut, että se puhuminen, kun on avannut paljon solmuja ja möykkyjä sisällä, niin ehkä sitä kautta se puhuminen on itsellä ollut jotenkin sitten helppo tapa olla auki. Totta kai on paljon semmoisia asioita, mitkä niinku, mistä sitä miettii, että voiko näistä puhua ja uskaltaako näistä puhua ja kehtaako näistä puhua, mutta kumminkin niinku, mä elän ihan niinku normaalia arkea, mulla on mun omat vahvuudet, mun omat heikkoudet, mä oon isä, mä oon eronnut, mä kipuilen asioiden kanssa, vanhenemisen kanssa, ulkonäön kanssa, rahan asioiden kanssa, tiedätkö, parisuhdeasioissa, oman kropan jaksamisen. Tiedätkö, että on paljon semmoisia asioita, mihin ihan jokainen ikinen ihminen varmasti kipuilee. Niin sitten kun mä puhun ne ääneen, niin mä huomaan, että siellä tulee sit paljon palautetta, että hei, et onpas kiva, että sä puhut ja onpas kiva, että kerroit. Ja ehkä se niinku sitä kautta se niinku tulee, että huomaat, kuinka tärkeä asia se on. Että kun itse kertoo asioista, niin se voi olla, että se jotain ihmistä niinku edesauttaa itsekin puhumaan omista ongelmista. Tai edes kuuntelemaan, että okei, vitsi, että tuolla on sama juttu kuin mulla. Mahtavaa, että se kertoo.